kiitos Tarja. Ja, ja toi vastuu, että kuka ottaa vastuun tästä eteenpäin, se oli mun mielestä hyvä kysymys. Ja jotenkin itse ajattelen, että tietysti se vastuu on tietyllä tavalla meillä kaikilla siitä, että me sitoudutaan yhdessä rakentamaan ymmärrystä siitä, mihin ne niukat voimavarat kannattaisi suunnata ja sitoudutaan jotenkin pohtimaan sitä ja sitoudutaan tekemään yhdessä niitä tärkeiksi katsottuja asioita ja se tietysti aina sitten vaatii myös erilaisia valintoja ja rajauksia, mistä tässä lastensuojelun tutkimus- ja kehittämistrategian rakentamisessa on ollut kysymys. Mutta niin kuin Tarja tuossa kertoi, niin, niin, niin meillä on tehty tätä strategiaa vähän eri tavalla kuin mitä mielikuvia ehkä strategian rakentaminen herättää. Eli, eli jotenkin strategiahan on sanana. Aika vastenmielinen suoraan sanottuna se on jotain sellaista, joka jotenkin tapahtuu ylätasolla ja johdon toimesta ja joka sitten vain jalkautetaan. Mutta me ei olla nyt haluttu tätä lastensuojelun tutkijoiden ja toimijoiden kenttää äh, niin kuin koota tai, tai ikään kuin ei olla haluttu lähteä tätä strategiaa rakentamaan näin, vaan ollaan haluttu, haluttu viedä sitä sellaisena laajana yhteistyön kutsuvana prosessina sillä tavalla, että ikään kuin ne tärkeät teemat, joita tämän prosessin tuloksena syntyy, niin olisi ihan oikeasti kaikkien yhteisiä, jotenkin semmoisia tärkeäksi tunnistettuja. Ja tuota, niin esittelen nyt sitten tavallaan sitä, että mihin vaiheeseen me ollaan tässä strategian rakentamisessa tähän mennessä päästy. Oh, liian pitkälle? Eli tuossa on nyt tästä, että vielä, vielä, vähän perusteluja kootusti. Nämä on ehkä aika tuttujakin teille monille, jotka olette seuranneet toimivan lastensuojeluraportin tuloksia. Elina Pekkarisen lastut-hankkeen loppuraporttia, valtion ää, tuloksellisuustarkastusviraston, mikä kertomus se nyt olikaan ja niin edelleen, näitä kaikkia raportteja. Eli siellä on tavallaan näitä perusteluja kyllä esitetty viime vuosina todella paljon tälle lastensuojelun tutkimuksen vahvistamiselle. Mutta todella niin on tarve sille, että tuotetaan enemmän monipuolisempaa, monitieteisempää, pitkäjänteistä tutkimusta lastensuojelussa ja myös näistä ilmiöistä, eli vaikeissa elämäntilanteissa elävistä lapsista ja, ja nuorista. No, tässä on tullut tänä aamuna jo hyvin esille näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa se, että ei tarvita pelkästään uutta empiiristä tietoa, on se sitten määrällistä tai laadullista, vaan tarvitaan myös sitä, että lastensuojelu ja sen tekemistä vaikeissa tilanteissa lävien lasten ja nuorten auttamista jäsennetään teoreettisesti ja käsitteellisesti. Ja mä ajattelen, että tällaiselle tutkimukselle meillä on todella iso tarve. Me todella tarvittaisi sitä, että meillä oli eilen Richard Mitchellin kanssa todella hauska ja inspiroiva pieni työpaja täällä THLssä. Ja siellä eräs pitkään sosiaalityötä tehnyt henkilö sanoi, että, että sosiaalityöntekijät on jo lähtökohtaisesti monitieteisessä tilanteessa, joka näissä aamupäivän puheenvuoroissakin tuli todella hienosti. Mutta että tavallaan sosiaalityöntekijät jää ehkä tällä hetkellä sen moninaineksi sen tiedon jäsentäjinä jotenkin omaan varaansa. Että ei ole sellaisia ikään kuin yhteisesti rakennettuja käsitteitä, jonka avulla... Sitä tiedon moninaisuutta sen tietyn lapsen ja perheen tilanteessa voisi jotenkin syntetisoida ja analysoida ja jäsentää. Ja sellaiselle on tosi paljon tarvetta. No, todella sitten on myös tutkimukselle se ikään kuin lastensuojelun työkäytäntöjen ja ajattelun uudistamisen tehtävä. Eli kyllähän tutkimuksen tehtävänä on myös ikään kuin ravistella niitä tapoja, joilla me ollaan totuttu toimimaan ja tavallaan ihan oikeasti hakea ihan toisenlaisia tapoja ajatella sitä lastensuojelua. Ja siinähän se jotenkin monitieteisyys ja dialogi ei pelkästään toisten tieteenalojen, vaan myös niiden ihan kokonaan toisenlaisten lajien kanssa on niitä paikkoja, joissa se uusi syntyy. Et jos pysytään siellä mukavasti omassa lokerossa, niin ei välttämättä hirveän, hirveän paljon uusia ajatuksia sitten aina nouse. Hops. No sitten taustana on myös tämä tarve koordinoida tutkimusta ja, ja luoda sellaisia toimintatapoja ja rakenteita, jotka mahdollistaa tutkijoille ja, ja muillekin lastensuojelun toimijoille yhteisen tutkimusta hyödyntävän keskustelun lastensuojelusta ja vielä jotenkin sieltä olla systemaattisesti ja pysyvänä toimintatapana. Ei niin, että meillä on jonkun hankkeen turvin yksittäiset tutkimuspäivät kerran kymmenessä vuodessa, vaan jotenkin niin, että meillä olisi tämän tapaisia foorumeita toistuvasti ja säännöllisesti ja myös näitä ilmiöperustaisia ikään kuin yhteentulemisia sitten toistuvasti ja säännöllisesti lastensuojelun ympärillä. No uudistaminen koskee tietysti myös sitten palvelujärjestelmää, siitä taisin tuossa, tuossa jo, jo puhuakin. Mutta todella sitten vielä se, että miksi tähän strategiaan on lähdetty, on myös se, että, että meillä toisaalta on paljon tutkimustietoa. Sitä on tehty maailmalla, sitä on Suomessa tehty mutta sitä ei vaan kukaan kokoa ja ikään kuin sellaisiksi kokonaisuuksiksi, joka olisi jotenkin helposti hyödynnettävissä. Me tarvitaan rakenteita myös sille, että tutkimus välittyy käytäntöihin ja toisaalta, että se käytäntöjen tarpeet ja, siellä syntyneet havainnot ja myös asiakkaiden elämässä syntyneet havainnot ikään kuin kantautuu tutkijoiden ja tietenkin myös päätöksentekijöiden tietoon. No tässä on tämmöinen kartta, tämä on kyllä vähän tällainen jo ehkä vanhentunut kartta, mutta ei ole tässä kiireessä ehtinyt nyt uudempaakaan tekemään, mutta tosiaan tämä meidän strategiaprosessin valmistelukierros lähti liikkeelle tämmöisten alueellisten seminaarien järjestämisellä ja me mentiin siinä vaiheessa vähän tämmöisen silloisen sotekartan mukaan, eli me ollaan järjestetty kuusi tämmöistä alueellista seminaaria yhteistyössä niiden yliopistojen kanssa, jotka antaa sosiaalityön opetusta. Ja, ja tuota, niin tuossa nyt kartalla on lueteltu niitä toimijoita, joita nyt ainakin tavallaan tarvitaan mukaan sitoutumaan ikään kuin sitten näihin koordinaatiorakenteisiin, että koordinaatio on mahdotonta THL omana työnä tai yksin toimien. Että, että, tavallaan se, että meille rakentuisi sitten käsitys siitä, että mitä merkittävää tutkimusta ja kehittämistyötä missäkin tehdään, niin siihenhän tarvitaan koko tämä toimijakenttä ja tosiaan sille sitten se ikään kuin yhteinen, yhteinen rakenne. Siellä alhaalla lukee Terveyden hyvinvoinnin laitos ja MTV, joka viittaa nuorisotutkimusverkostoon ja ja tässä on ollut sellaisia ajatuksia, että, että kun rakennetaan sitten tällaista kansallista koordinaatiorakennetta, niin näillä kahdella toimijalla voisi olla sellainen kannatteleva yhteinen, yhteinen rooli sen kansallisen ikään kuin rakenteen luomisessa. No tästä mä oon nyt jo puhunutkin vähän näköjään sekavassa järjestyksessä, mutta tosiaan vielä näistä meidän alueellisista seminaareista, niin siellä oli tosiaan nämä sosiaalityön ainelaitokset. Kaikissa seminaareissa oli mukana ammattikorkeakoulut ja osaamiskeskukset. Siellä oli myös niiden alueiden kuntien edustajia, järjestöjen edustajia. Niihin osallistui joihinkin seminaareista kokemusasiantuntijoita ja myös lastensuojelun yhteistyökumppaneita. Toki se keskustelu... oli ehkä sosiaalityön suunnalta enemmän kuin, kuin muualta, mutta, mutta kuitenkin meillä oli näissä seminaareissa myös muiden tieteenalojen edustajia sen mukaan, kun nämä meidän yhteistyökumppaneina olleet yliopistot oli sinne heitä kutsuneet, eli siellä oli lastenpsykiatraja aika, aika monessakin seminaarissa, kasvatustieteilijöitä, taidekasvatuksen edustajia, sosiaalipolitiikan edustajia, sillä tavalla kyllä pyrittiin sitä monitieteisyyttä jo tähän valmisteluun tuomaan. Ja tuota, se tosiaan, miten me siellä alueseminaareissa työskenneltiin, niin oli, oli sellainen rakenne, että me haastettiin mukana olleita ikään kuin tuomaan esille mielestään keskeisiä ajankohtaisia lastensuojeluun liittyviä tutkimus- ja kehittämistarpeita. Ja sitten me haastettiin ö, osallistujia myös priorisoimaan niitä. Ja, ja tosiaan siellä nousi esiin noin 200 tärkeäksi koettua lastensuojelun tutkimus- ja kehittämistarvetta, ja kun tähän lisää kaikkien viime vuosina tuotettujen raportteiden esiin nostamat tarpeet, niitä tutkimustarpeiden ja kehittämistarpeiden kirjo on valtava. Se tietysti kertoo siitä, että lastensulussa on vielä paljon, paljon kehitettävää. Mutta näissä seminaarien teemoissa oli sellaisia tiettyjä toistuvia teemoja, ja niissä oli myös sitä yhteneväisyyttä. Ja nyt mä seuraavaksi esittelen teille vähän semmoista synteesiä ja koontia siitä, että minkälaisia ikään kuin samankaltaisia teemoja siellä seminaareissa nousi ja, ja, ja mi, miten niitä on sitten tavallaan nyt tähän vaiheeseen mennessä ikään kuin äh, kiteytetty sellaisiksi äh, strategisiksi kärjiksi tai semmoisiksi tärkeimmiksi tutkimus- ja kehittämisteemoiksi. No Tuossa oli vielä välissä tästä lastensuojelun piinallisesta käsitteestä ja sen käsitteen määrittelyn vaikeudesta siihen me joudutaan varmaan jatkossa vielä, vielä palaamaan, mutta tosiaan lastensuojelun käsite tietysti on ollut esillä usein näissä alueseminaareissa, kun tehdään lastensuojelun tutkimus- ja kehittämistrategiaa. Ja me ollaan jouduttu vähän liikkumaan tässä semmoisella rajapinnalla, että, että, toisaalta ollaan ajateltu, että ihan siellä lapsia ja perhekohtaisen lastensuojelun ytimessä on paljon tutkimus- ja kehittämistarpeita, joille pitää löytyä oma paikkansa ja tilansa. Ja sillä tavalla meidän tämän strategian rakentamisen ydin on ihan siellä lapsia ja perhekohtaisen lastensuojelun kysymyksissä, mutta koska lastensuojelu on luonteeltaan sellaista, jota tehdään niin kuin laajoissa verkostoissa ja monien muiden toimijoiden kanssa, ja koska ne lapset ei ole lastensuojelun omaisuutta, jotka siellä asiakkaina on, vaan he ovat myös koululaisia ja varhaiskasvatuksen lapsia ja niin edelleen, niin tietenkään tämä ei voi rajautua ihan pelkästään sen lastensuojelun sisälle myöskään tämä, tämä Strategia. Mutta tässä nyt on eräässä Tampereen seminaarissa esille nostettu lastensuojelun määritelmä, eli laajin laaja suppea ja suppeen. Ja, ja en nyt tätä lähde tässä tämän enempää avaamaan, totean vaan, että käsitteen määrittelemisen tarve on edelleen, edelleen olemassa. Mutta tosiaan nyt näistä teemoista sitten, niin katsotaan mitä ajatuksia ne teissä herättää. Eli ensimmäiseksi teemaksi on tähän strategiaan nostettu nyt tällainen joka on otsikoitu Uudistuva lastensuojelu muuttuva palvelurakenne. Ja tosiaan nyt kun tämä hallitusohjelman kärkihankke, tämä lapsia perhepalvelujen muutosohjelma on, on, julkistettu, niin meille strategian valmistelijoillekin on pikkusen jo alkanut avautumaan se, että minkälaisia tällaisia lastensuojelupalvelujärjestelmään liittyviä tavoitteita ministeriöllä ja hallituksella on. Ja tietysti me ollaan sitä ennen jo oltu tämän vuoden ajan isojen lakiuudistusten seurauksena, niin kuin isoissa lastensuojelun toimintaympäristön muutoksissa. Eli todella tämä lastensuojelun toimintaympäristö muuttuu hurjasti, sen myötä muuttuu lastensuojelun tehtävä ja paikka palvelurakenteessa, se minkälaisia asiakkaita lastensuojeluun tulee, minkälaista osaamista siellä tarvitaan ja oikeastaan ihan kaikki muuttuu. Ja sen takia tutkimuksella täytyy lähivuosina asettua tukemaan tavallaan sitä isoa muutosta ja, vastata niihin haasteisiin. Ja yksi mun mielestä todella tärkeä, joka onneksi mainittiin myös siinä hallituksen kärkiohjelman tiedotteessa, oli se, että tässä isossa muutostilanteessa tarvitaan semmoista ajantasasta ja systemaattista lapsia ja perhevaikutusten arviointia. Että kun niihin kokeiluihin lähdetään ja ne alkaa tuottamaan tuloksia, ehkä toivottuja, mutta ehkä myös ei-toivottuja, niin niitä ei-toivottuja pitää pystyä paikantamaan nopeasti tämmöisellä systemaattisella lapsi- ja perhevaikutusten arvioinnilla. Mä en nyt ehkä ihan näitä hirveän perusteellisesti tässä ennätä menemään. Niin tota... Mutta tässä on sitten toinen teema, ja tämä oli semmoinen, joka tuli kyllä esiin Kaikissa seminaareissa, eli tämä jotenkin vaikuttavuustiedon ja vaikuttavuustutkimuksen tarve nousi esiin, ja sehän oli esillä isosti myös jo siellä Lastut-hankkeen niin tiedonkeruussa. Ja tosiaan tämä vaikuttavuustiedon tarve nousi esiin sellaisena hyvin monitasoisena haasteena, että ei pelkästään sellaista järjestelmätason vaikuttavuustietoa isoilla rekisteriaineistoilla, vaan myös sellaista. Niin kuin työtä kehittävää ja ratkaisuja hakevaa vaikuttavuustutkimusta, lastensuojelun prosessien avaamista ja, ja tarkastelua ja, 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 ja työmenetelmiin liittyvää vaikuttavuustutkimusta ja, ja niin edelleen. Mutta sellainen yksittäinen iso teema, joka nousi esiin, oli tämä sijoitettujen lasten ja nuorten elämänpolkujen tämmöinen pitempiaikainen tarkastelu ja sillä tavalla semmoinen pitkäaikaisen lastensuojelun palvelujen vaikuttavuuden katsominen. No kolmas teema, joka on myös noussut sieltä seminaareista, mutta ollut esillä myös muulla tavoin, ja jota erityisesti meidän tietysti kokemusasiantuntijat, joita oli onni saada näihin meidän seminaareihin, niin on nostaneet esiin, on tämä osallis osallisuuden vahvistaminen tutkimuksessa ja palvelujen kehittämisessä. Ja, ja vaikka meillä on Todella ilahduttavasti näitä kokemusasiantuntijaryhmiä jo syntynyt, niin varmaan voi sanoa, että ei me vielä ihan riittävästi lasten ja nuorten ja perheiden valtavan rikasta kokemusvarantoa hyödynnetä lastensuojelun kehittämisessä, ja, ja sille on, on luotava paikka. Ja täällä on tullut esille tämä yhteistutkius ihan jo lastensuojelun työmenetelmänä että se tavallaan avaa uutta tietoa ihan siellä, mutta tietysti ihan noin akateemisen tutkimuksen tapana sitä yhteistutkijuutta on tärkeää edelleen, edelleen vahvistaa. Ja tietysti tähän osallisuuteen ja lasten ja nuorten kokemustiedon hyödyntämiseen liittyy myös tämä tutkimusetiikan kysymykset, joita pitää siinä rinnalla vahvistaa koko ajan. Mä olen tänne lainannut myös Richardia. Hän on puhunut siitä, että, että tuota, Lapsia ja nuoria pitää ottaa mukaan oman tilanteensa miettimiseen ja tämän mukaanottamisen pitäisi olla tämmöinen sustainable participatory process. Eli jotenkin semmoinen kestävä, pitkäjänteinen prosessi eikä yksittäisiä osallistavia hetkiä. Ja, ja, ja minun mielestä ja varmaan täällä ehkä ollaan samaa mieltä, niin tämä uusi palvelurakenne, joka, joka muuttaa nyt isosti näitä... Lasten ja nuorten erityispalvelujakin, se täytyisi rakentaa sillä tavalla, että sinne mukaan leivotaan se ne osallisuutta tukevat rakenteet. Neljäntenä on tietopohjan vahvistaminen. Meiltä puuttuu paljon säännöllisesti kerättävää seurantatietoa. Sitä täytyy vahvistaa ja pitää rakentua myös tilaa sit sellaisille temaattisille eri, erillisselvityksille, joilla tässä lasketut hankkeessa ollaan tekemässä huostauttujen syistä ja taustoista. Ja ja lastensuojeluun liittyvistä kustannuksista, huostauttujen vaihtoehdoista ja niin edelleen. Ja tälle uusia rakenteita myös. No viides on sellainen vähän tänäänkin aamulla esille tullut teema eli, eli ollaan nostettu tänne nyt sitten viidenneksi teemaksi tämä lasten kaltoinkohtelu vaikka ilmeisesti on niin, että, että, kaltoinkohtelu tai on niin, että kaltoinkohtelu ei, ei oikein kuulu suomalaisen lastensuojelun sanavarastoon. Sitä käytetään laajasti muissa maissa, se oikeastaan muissa maissa lastensuojelun ihan yksi keskeisimpiä peruskäsitteitä, mutta meillä siitä ei, ei puhuta. Tarja Pöse on sanonut, että me puhutaan ikään kuin palvelujärjestelmä kielellä lastensuojelusta. Puhutaan lastensuojelun tarpeesta ja sen taakse sitten ikään kuin nämä ihmisten elämään liittyvät ilmiöt jää. Ja taisi olla erityisesti tuolla Rovaniemen alueseminaarissa, jossa nostettiin tämän lastensuojelun ilmiön käsitteellisen jäsentämisen tarve niin isosti esille. Ja terveydenhuollon puolella on tutkittu kaltoinkohtelun tunnistamista ja, ja tavallaan sieltä suunnalta asia on lähestytty, mutta meillä olisi tarvetta myös sellaiselle jotenkin lastensuojelun kontekstiin sopivalle niin tämän ilmiön teoretisoimiselle ja, ja käsitteellistämiselle. Ja ihan konkreettisena palveluihin liittyvänä tavoitteena on se lasten avun mahdollistaminen, koska esimerkiksi tämä äh, valtion tuloksellisuustarkastuskertomus lastensuojelusta totesi, että väkivallan uhrit ja tekijät eivät saa apua lastensuojelun avohuollosta, mikä on jossain määrin hätkähdyttävää. Ja sosiaalityöntekijät itsekin tavallaan tunnistaa sen, että heillä ei ehkä tämän saamansa sosiaalityön koulutuksen perusteella ole kykyä tunnistaa niitä kaltoinkohteluun liittyviä ilmiöitä, eikä ehkä myöskään työskennellä niiden teemojen kanssa ihan riittävästi. Ja moniammatillinen haastehan tämä joka tapauksessa on. Toisaalta tutkimusta tosiaan on, tuolla on tuo ja Flinkin hoitosuositus ja laaja kirjallisuuskatsaus esimerkkinä siitä. No, kuudes teema, jonka ehkä pitäisi olla kakkosteema, koska se liittyy tähän lastensuojelun isosti muutoksessa olevaan tehtävään. Ja rooli on tämä lastensuojelun asiantuntijuuden ja moniammatillisen osaamisen vahvistaminen. Ja, ja Minä itse olen pitänyt tärkeänä sitä, että näille päiville tuodaan keskustelua lastensuojelun tiedosta, että mistä se oikein koostuu, koska minusta sellaista keskustelua on käyty vähän. Et en, en tiedä, onko sosiaalityön koulutuksen piirissä keskusteltu lastensuojelun asiantuntijuuden. Haasteista, mutta itse en ole ollut semmoisessa keskustelussa, jossa olisi jotenkin perusteellisesti pohdittu sitä, että mistä kaikista aineksista sen lastensuojelun asiantuntijuuden pitäisi koostua, ja minusta sen keskustelun jatkamista tarvitaan. Ja, ja tuota, tämä osaamiseen liittyvät haasteet on tietysti tullut siellä meidän seminaareissa, ja, ja itse toivoisin, että syntyisi semmoinen keskustelu, jossa tutkintoopetusta antavat ja täydennys- ja erikoiskoulutusta antavat tahot ja työnantajat ja tulevat sotealueet ja ketkä näitä palveluita sitten tuottaakaan, niin tavallaan kävi semmoisen yhteisen keskustelun siitä, että mikä on kenenkin rooli siinä osaamisen vahvistamisessa. Ja, ja tavallaan toivoisin, että tällaisia strategisia toimenpiteitä saataisiin aikaiseksi. Mä en tiedä, onko mulla tarvitse vielä enää yhtään aikaa, mutta mä aion kyllä ihan justi lopettaa. Tässä on vielä kootusti nämä ja tuonne keskiöön on nyt laitettu se hallituksen muutosohjelman tavoite, eli se lastensuojelun ja erityisen tuen tarpeessa olevien lasten ja nuorten palvelujen uudistaminen sillä tavalla, kun sitä on nyt hahmoteltu. Ja tietyllä tavalla tästä ehkä ympyrästä hahmottuu se, että kaikki nämä strategian muut teemat kyllä kytkeytyy tuohon ytimeen, että tavallaan tutkimusta ja kehittämistä tarvitaan näistä kaikista kärkiteemoista, jotta sitten se hallitusohjelman mukainen tavoite ja se palvelujen uudistaminen tuota sitten menisi eteenpäin. Vielä on tehtävänä toimeenpanoon liittyviä asioita paljon, eli tähän mennessä me ollaan käyty keskustelua näistä teemoista ja luotusta ja yhteistä ymmärrystä mutta konkreettiset hankkeet ja toimenpiteet odottaa vielä aikaansa ministeriön rooli tämän strategian ikään kuin toimeenpanossa ja myös tämä kytkeytyminen hallitusohjelmaan vaatii vielä konkretisointia. Eli tavallaan me ollaan nyt matkalla, me ollaan tässä tämän prosessin tietynlaisessa vaiheessa ja, ja itse ajattelen tätä strategiaa enemmän prosessina kuin tämmöisenä yksittäisenä lopputuotoksena ja sillä tavalla toivon, että tämä yhteinen prosessi voisi tästä vielä jatkuakin yhteisenä. Hetki vielä, mennään kohta syömään. Tuosta, kiitos Päivi. Ja nyt tavallaan niin kuin tämä prosessi ja tahti on niin kiivas, että nyt tavallaan se, mitä me ollaan lähdetty tekemään kehittämisen ja tutkimusstrategian vahvistamisen, niin meidän sen tutkimusstrategian vahvistamisen otsake on kyllä ollut koko ajan niin kuin eriarvoisuuden vähentämisen teeman alla. Ja nyt tähän tulee nämä niin kuin muutosohjelman, palvelujärjestelmän muutospaineet, ja nyt meidän täytyy saada vuoropuhelu näiden välille. Ja varmaankin se, että ministeriö valmistelee koko ajan näitä erilaisia rakenteita, ja tutkimuksen pitää olla osa sitä, ja näiden verkostojen, mitä ollaan luotu, osa sitä. Mutta sitten ihan oma juttunsa on kuitenkin se, että millä tavalla me tätä tutkimusta vahvistetaan THLn nuorisotutkimusverkoston, yliopistojen niin poispäin tässä verkostossa ja miten me nämä saadaan yhteen, että ei, ei niin kuin, eletään kiireessä, mutta mietitään myös sen, sen niin rauhassa näiden käsitteellisten selkiytystarpeiden kautta ja näihin, näiden ilmiöiden osalta, joita tulee uusia sitten, kun tulee uusia rakenteita, niin kuin tuossa jo todettiin.